Ja sitten mennään pykälään 20, joka on nyt sitten esityslistan mukainen pykälä 20, eli Pohjois-Pohjanmaan liiton perussopimuksen uusiminen. Ja päätösehdotus siitä sivulla 49. Ja on tullut viestiä, että yhdistymishallituksen päätösehdotuksessa jälkimmäisessä kohdassa maakuntavaltuuston jäsenet koostuvat valtuutetuista ja varavaltuutetuista on virhe, ja se kuuluisi olla esityksenä, että maakuntavaltuuston jäsenet ja varajäsenet koostuvat valtuutetuista. Eli sivulla 49 teen esityksen, että jälkimmäinen kohta kuuluu, että maakuntavaltuuston jäsenet ja varajäsenet koostuvat valtuutetuista. Onko näin, ja tulkitsenko, että saan kokoussalista kannatuksen tälle esitykselle? Valtuutettu Sirviö. Puheenjohtaja, kannatan esitystänne. Selvä. Ja ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, niin kysyn vielä kokoukselta, että käyhän tämä tarkennus kaikille, että se kokoukselle yksimielisesti käy ja näin päätetään. Eli yhdistymishallituksen päätösehdotuksen mukaisesti sillä muutoksella, että toinen kohta maakuntavaltuuston jäsenet ja varajäsenet koostuvat valtuutetuista, päätetty.